Noin, moi. Mä oon Nuutti. Mä oon täällä S-Pankissa kesäharjoittelulla. Mun tehtävä olisi tehdä tämmöistä videosarjaa nuorten asioista ja rahan käytöstä. Eikä mä kerron tähän itsestäni. Mä oon 16-vuotias, mä oon menossa lukioon ja mä asun täällä Espoossa. Mun vapaa-aika on kuullut kavereiden kanssa hengailu, leffassa käyminen, videopelien pelaaminen, vaikka ulkona syöminen. Mutta miksi mä nyt teen tämmöistä vlogia? No, sehän on kaksi asiaa. Kokemus ja raha. Mutta tietenkin se kokemus on se pääasia tässä jutussa. Siksi mäkin iloinen, että mä oon päässyt tänne S-Bankiin just kesätöihin. Tää on tämmönen pieni videosarja, mitä voit seurailla tässä koko kesän läpi. Ja sitten tulee mitään kysymyksiä, vaikka no, jostain nuorten asioista ja rahasta. Niin voit mennä tonne kommentteihin kysymään, niin mä yritän vastailla parhaani mukaan. Et nähdään! S-Pankki.